Niin Julle, ensin vähän eilisestä pelistä tietysti. Hyvä nousu siihen loppuun kolmanteen erään tasoihin ja sitten kuitenkin rankkarilla tappio, niin millainen fiilis siitä jäi itselle? No totta kai tosi positiivista, että nousti sieltä Kaimalin takaa vikas edessä, että ekas edessä päästettiin kaverin vähän ilmaisiksi 2-0 johtoon, mutta sitten hyvä 2 erää ja tarvittavat maalit, niin saatiin se tarvittava piste, mutta totta kai jäi vähän kaivelemaan, ettei saatu rankkarin voittoa sitten enää sitä. Mitä sieltä puuttui eilen pelistä, että olisi se voitto tullut jo varsinaisella peliä? No ehkä sitten saatiin hyvin paikkoja, että sieltä paikoista pitäisi vaan löydä kylmäveristä vaan sisään, että siellä se veskari Oore pelasi ihan hyvin, vaikka kumminkin ikä on jo 32 ja Mestiksessä ollut, niin hyvin pelasi kyllä vastaan veskari. Eilen kun katsomosta katteli peliä, niin tuntui, että kaksinkamppailu oli tosi paljon enemmän kuin normaalisti. Onko se bluesia vasta aina tuollaista vai onko se vaan omaan silmään vaikutti noin? No on se ehkä ollut niin kuin Espoo bluesia vastaan niin kuin vähän tiukempia sellaisia, että Espoon blues tykkää niin kuin sitten kanssa kamppailla ja sitten pitää sellaista liikettä yllä, niin sitten se tunnepuoli nousi aika hyvin sinne mukaan. Et Espoossa viimeksi oli tosi tunnepitoinen peli ja tänään oli kanssa ehkä vähän ei niin tunnepitoinen, mutta kyllä se kaksinkamppailu on niin kuin paljon isommassa roolissa näissä peleissä. Mennään vähän omaa peliä tällä kaudella. Kaikki pelit runkosarjassa liigan miehistä. Oletko tyytyväinen siihen, mitä tähän mennessä on mennyt? Joo, että itse asiassa ihan hyvä juttu silleen, että en itse ehkä odottanut, että pelaisi jokaisen pelin näin alkuun. Olin ihan varautunut siihen, että Mestikseen tulee kutsu, mutta toisaalta loukkaantumisia tullut paljon ja sitä kautta niin kuin, sitä saanut pitää oman paikkansa. Ja sitten ehkä ne omat esityksetkin on ollut ihan positiivisia, että päässyt ja saanut pelaa tällä. Huomenna tuttuu paikkaa Lahteen, tämmöinen double headeri tulee tähän nyt, että huomenna pelataan ensin Lahdessa ja sitten Helsingissä. Millaisiin ajatuksiin noihin peleihin? No mä tykkään ainakin ihan hirveästi, että on niin kuin sama vastustaja kaksi kertaa kahden päivän sisään, että totta kai oma vanha kotikaupunki ja kotiseura, niin totta kai tunteella pitää pelata ja olla mukana siellä, että ihan varmasti annan kaikkeni sekä. Onko sieltä pelikanssista valittu pelaajat, ketä erityisesti ruvetaan ärsyttää huomenna? No ei, siellä on pari nuorta pakkia, että Pietilä ja Hurri, niin jos pelaa, niin varmasti sinne tulee pientä painetta. Pelikans vei voiton viime kohtaamisessa. Mitä asioita pitää siitä parantaa, että huomenna irtoaa pisteet Lahdesta? No mun mielestä ollaan pelattu niin kuin Pelsu vastaan tosi hyvin, että se on vaan se viimeinen tarkkuus sitten ollut, että täälläkin sai ilmaisen maalin siihen johtomaaliin ja sitten meidän peli vähän sekosi, että oltiin kumminkin se hallitsevampi osapuoli, että meidän pitää vaan pystyä pelaamaan se 60 minuuttia sitä omaa peliä ja sitä kautta kyllä ihan varmasti tulee voittaa. Hyvä, kiitti Julle ja tsemppi huomiseen. Kiitos.